Ai sä voit kuvata, mä tuun tilalle. Joo, hyvä. Kalli härrä, kyllähän tutustuu tämmösiä. Ai nyt mä unohdin ottaa ton avainkortin. Nyt me valitettavasti ei saada valoja tähän huoneeseen. Sori. Niin harvoin ottaako avainkorttia mukaan, mutta jos näin nyt näette. Meillä on tosissaan suihkut on kaikissa hotellihuoneissa. Kylpylammeita meillä ei ole. Joo. Ja sitten sängyt on tosi pehmoiset, mukavat. Ja huoneena on sitten tuonne sisäpihalle, niin kuin hän nyt kattelee tuolla, ja sitten on tuonne meidän ulkopuolelle kadulle. Ja TV:t on kaikissa huoneissa tosissaan, ja kahvikeitin setti ja kaapeille. Ja kaapeissa on tilaa sitten asiakkaiden matkatavalla. Miltäs tuntuu? Jäikö olla vähän pehmeämpi? Niin se on, nämä on näitä makuasioita kyllä. Mm. Ne on niitä. Mutta tosi vahvat ja sellaiset niin kuin hyvät selälle on nämä meidän. No sit se olisi ainakin muuta sopiva kuin mulla vähän huono. No kyllä, sitten se olisi sopiva. Kyllä. Voisi erikäs kuin joo. Niin. Oh, joo, kyllä. Ilman muuta.